yhtenä aamuna taivas on kirkas, auringon kukkia täynnä on maa. Yhtenä aamuna koulu on loppu, kesä on valmis, kesä on kaunis. Yhtenä aamuna kukaan ei suutu, ei ole kiirettä kenelläkään. Laulu, vaikka mä alkoi melkein itkettää. Musiikki on joskus semmoista. Mä haluaisin mun äidin luo. Vähän myöhemmin, Jouko. Kato, annetaan äidin nyt vähän aikaa levätä. Kun se on yrittäjä, niin sillä on hirveä rankkaa, kun se joutuu aina hoitaa mua ja Lauriinaa. Ja Lauriina on vaikea. Aikuisillakin on joskus vähän rankkaa. Miten tää tavallinen elämä onkin niin vaikeeta?